nyt vettä huvalatta. Aina sua käyvän kapakista. Tuomassa olviin kolmatta. Eläkynyt puolko kukkoja, piti itse rastata. Nyt on vehkeet paskana, eikä ota tolkkua. Palkkasi kyläniskä lukiota. Ei tuotu verokorttia. Tuli syyteen veropetoksesta. Tuli saa aina alkoholia. Kerran saada illassa löytyy paskalaatteesta. Ettei ei kyllä kotuta, kiinni pois se pasia. Aina pitää norrolla pioja. Aina mun pitää hitsata. Oon termaalikampi akselia. Täpit jäät